No morjesta päivää, se on Ville täältä Videospacesta ja tänään ajattelin jutella teille vähän leffoista, mutta en tällä kertaa videoleffoista, vaan tällä kertaa oikein puhun leffoista, eli elokuvateatterissa esitetyistä leffoista. Ja näin siksi, koska viime viikon loppuna, eli 15.–16.11.2019 oli sitten toi Cinemadrome 19, eli Tampereen tiukin elokuvafestivaalitapahtuma, ja siellä esitettiin sitten tuttuun tapaan kahtena eri iltana yhteensä 8 eri elokuvaa sitten, että kyllähän kyseessä oli varsin tiukka festivaali niin laadulta, että kyllä määrältäkin. Eli tosiaan niin tässä voisi semmoisen pienen disclaimerin sanoa, että siis mähän en mitenkään en ole töissä Pirkanmaan elokuvakeskuksella tai mitenkään muutenkaan taloudellisesti hyödy Cinemadromesta, eli nämä tämmöiset mun arviot on kyllä niin kuin ihan puhtaasti puolueettomia ja niin kuin tuota noin niin, pelkästään niin kuin tekemisen ilosta tehtyjä, vaikka olenkin ollut kyllä niin kuin auttamassa valitsemaan näitä elokuvaohjelmistoja ja tuota noin vähän ideoimassa, mutta siis en ole siinä mielessä niin kuin en ole niin kuin Pirkanmaan elokuvan keskuksen työntekijä. Hyvä! Nyt kun se on saatu alta pois, niin voidaan puhua tästä ekasta filmistä, mikä oli siis perjantai-iltana kello 18 alkoi. Ja sehän on tänä vuonna, eli 2019 vuonna tehty Robert Eggersin ohjaama The Lighthouse. Eli kyseessä on tämmönen mysteeri, psykologinen kauhuelokuva kahdesta miehestä, jotka työskentelee tämmöisellä majakalla ja niillä on semmoinen kuukauden pesti siellä, että ne joutuu kuukauden olemaan toistensa kanssa siinä. Ja se filmi alkaa siitä, kun he saapuvat tänne saarelle ja tää on tämmönen varsin karu paikka. Ja tätä karuutta tukee tämmönen hienovarainen mustavalkoinen kuvaus, ja mikä oli mun mielestä vähän yllättävää, tämä on kuvattu niin kuin 4:3, siis 1.33 kuvasuhteella, eli siis suomeksi sanottuna se tarkoittaa sitä, että se kuva on vaan niin kuin semmoinen niin kuin neliö, eli vähän vanhana aikaisen television kokoinen ruutu siis sillä, että mikä on kyllä niin kuin nykyään aika harvinainen ratkaisu, ja se, että se on kuvattu myös mustavalkoisena, niin sekin kyllä niin kuin tuki tätä tämmöistä niin kuin hyvin vanhan leffan tunnelmaa. Ja se oli tosi hyvä. I like it a lot. No sitten niin nämä miehet saapuu sinne, tutustuu vähän toisiinsa siinä, ja kummakin on tämmöisiä tosi yrmeitä on aluksi siinä, ja niin haistelevat toistensa pieruja. Ihan oikeasti tässä oli piereskelykohtaus kyllä, mutta se ei ollut siinä mielessä. Se oli varsin naturalistisesti esitetty, eikä ollut mikään semmoinen komediallinen kohtaus, tai tarkoitettu komedialliseksi. No, siinä sitten pikkuhiljaa alkaa lanttu lahuun yhdellä sun toisellakin, koska siellä tapahtuu, no ei nyt varsinaisesti kummia, mutta se niiden keskinäinen kemia, tämä niin kuin kemia, vähän niin kuin se ilmapiiri alkaa siellä kiristyä, varsinkin kun sinne otetaan viinat pöytään sitten. Ja aluksi niin mä en ole sanonutkaan, että tässä näyttelee Willem Dafoe, joka on veteraaninäyttelijä. Ja sitten on tämä Robert Pattinson, mikä on ilmeisesti parhaiten tällä hetkellä tunnettu niistä Twilight-elokuvista, mitä mä en ole ikinä nähnyt yhtäkään. Mutta nämä kaksi on ne kaksi miestä, ja ne on käytännössä filmin ainoat näyttelijät. Okei, siinä on pari sivuhahmoa, mutta ne on niin kuin tosi pienessä roolissa, ja ne on vähän epäselviä, että onko ne edes oikeasti siellä paikalla. Ja joo, sitä ei kyllä sanota, että onko se vaan niin kuin ton päässä, vai onko ne oikeasti siinä paikalla. Sitäkään ei oikein tiedetä, mikä oli mun mielestä hyvä. Tämä on hyvin moniselitteinen elokuva. Tässä pystyy käsittämään paljon asioita niin kuin omalla tapaa, ja siksi se onkin tärkeää, että jokainen teistä katselee tämä niin kuin ihan keskenänsä ja muodostaa oman mielipiteensä. Tullaan kohta tähän, mitä mä olin mieltä tästä. Ja se piti sanoa, että nämä kaksi näyttelijää, mitkä tässä on, niin tekee erittäin hyvää työtä. Että niin kuin, itse asiassa mä luulin koko leffa, että tämä Robert Pattinson on siis sama äijä kuin mitä näyttelee sitä Wolverinea, eli tai Hugh Jackman. Mä koko ajan luulen, että se on se, mutta onpa se nuoren näköinen tässä. Että se on niinku tarkoituksella meikattu tollain niinku
verrattuna Willem Dafoe, mikä on tämmöinen tosi jäärä, tämmöinen merikarhu äijä, niin verrattuna siihen se on tosi nuoren näköinen tämä Hugh Jackman. Mutta kävikin ilmi sitten, että tämä onkin sitten ihan eri näyttelijä. Ja ei siinä mitään, siis hän on erittäin hyvä näyttelijä ja tietenkään Willem Dafoesta puhumattakaan. Tämä pitäisi olla niinku oikeastaan piraattielokuva, koska ne puhuu tämmöistä niinku merenkäyntislangia. Ja tässä on paljon tämmöistä merenkäymismytologiaa, esimerkiksi albatrossin vahingoittamista ja seireeneitä vai mitä tässä on. Niin, siis tosi, tosi paljon tämmöistä merikarhujen läppää. Ja siis, se olisikin hieno, jos tämä Willem Dafoe ainakin pääsisi tämmöiseen niinku kunnon vanhanaikaiseen piraattielokuvaan. Se olisi aivan mahtavaa. Mutta tämä ei ole piraattielokuva, tämä on kauhuelokuva. Oikeastaan ei tämä edes ole kauhuelokuva. Tässä ei missään vaiheessa ei mun mielestä... Tämä on mysteerielokuva ennen kaikkea. Ja tämmöinen leikittelee niin kuin katsojen odotuksella ja tämmöisillä. Mutta niin kuin missään vaiheessa ei tämä kyllä mun mielestä kauhean pelottavaa ole. Eikä edes pyri olemaan semmoinen... Siis tämä on joissain kohdin tämä on aika semmoinen... Tässä on vähän tästä body horroria. Että... Mä en nyt halua mennä mitenkään, mä en halua kauheasti spoilata tätä, mutta niin kuin tää voisi ehkä mennä justiin tähän lokeroon body horror ja psykologinen body horror. Mutta se ei tarkoita sitä, että tämä olisi niin kuin tarkoitetusti, tässä ei yritetä rakentaa semmoisia kohtauksia, mikä niin kuin yrittävät pelästyttää tai niin kuin ahdistaa, tai no ehkä ahdistaa joo, mutta niin kuin sit semmoisia niin kuin yrittää olevan pelottavia kohtauksia. Tämä on mun mielestä erilainen leffa sitten siinä mielessä. Ja tämän on ohjannut tämä Robert Eggers, joka ilmeisesti on ohjannut semmoisen elokuvan kuin Witch 2V:llä, mitä moni on kehunut, mutta niin kuin mitä minä en ole ikinä nähnyt kyllä. Ja voi olla, siis se on vaan, tai siis se on vaan mennyt multa ohi. Mutta nähtyäni tämän Lighthousen, niin mulla ei ole kyllä kauheita hinkuakaan katsella tätä Witchia, koska nyt päästään tähän arvosteluosuuteen, eli siis vaikka mä oon tässä niin kuin pääasiassa positiivisia juttuja sanonut, siis tässä on, tää on tosi hyvin näytelty, tää on hyvin rakennettu ja hyvin osattu tuoda sitä semmoista tunnelmaa ja tämmöistä kaikkea. Tää on teknisesti aivan mahtava, vaikka tää on mustavalkoinen ja 4:3 kuvalla, niin missään vaiheessa mulla ei tullut sellaista fiilistä, että joku niin kuin näyttää feikiltä, koska tässä on vaikuttavia kohtauksia, näitä hulluuskohtauksia ja sitten tämmöisiä myrskyssä tapahtuvia kohtauksia ja näitä tämmöisiä lintuja, ja mä en osaa sanoa, että missä kohtaa, varmasti ne oli tehty CGI-nä, mutta niin kuin mä en osaa sanoa, mikä niistä linnuista oli CGI-tä ja mikä ei, mutta niin kuin, no, sä et voi lokkia kouluttaa sillä tavalla, mitä ne tekee tossa, että joten se oli varmaan CGI-nä, mutta niin kuin erittäin hyvin teknisesti tehty, hyvin ohjattu, paitsi lukuun ottamatta sitä, että siis mulla on vaan yksi ongelma tänne elokuvan kanssa, ja se on pituus. Tämä on mun mielestä armottomasti aivan liian pitkä. Eli siis tämä olisi pitänyt olla, mä olen sanonut, että näillä on aineksia niin kuin semmoiseen niin kuin 80 minuutin elokuvaan. Tämä ei pitäisi kestää 109 minuuttia. Koska niin kuin, siis tämä alkaa hyvin, tämä jatkuu hyvin, mutta mä muistan tasan tarkkaan sen kohdan, kun mä olin sillä lailla, mä aloin katsoa kellota. Se oli varmaan jossain tunnin kohdalla. Ja sitten mä niin kuin pikkuhiljaa aloin tajua, että ei, tämä ei tule johtaa mihinkään. Tämä on semmoisia filmejä, tai musta tuntui siltä, että jos tähän nyt tulee lopputekstit, niin okei, voi tulla. Koska niin kuin, mä yritän tällä tarkoittaa sitä, siis ajaa sitä takaa, että niin kuin, mä en tiedä tätä rakennetta. Mä en tiedä, mihin tällä pyritään. Mä en tiedä, mitä tällä yritetään sanoa, koska se jatkuu ja jatkuu. Siinä myös toistettiin paljon samoja juttuja, että okei vittu, sä ajattelit sitä ja tätä, koska sä sanoit tämän kuukausi sitten, vai oltiinko me täällä 2 päivää ja tällään. Siinä niin kuin rakennetaan tätä, joo sen tajuaa kyllä, mutta siis siinä on paljon jauhetaan sitä samaa, että niin kuin, se olisi pitänyt vaan niin kuin tuotantoportaasta sanoa, että hei, lyhennä tätä leffaa oikeasti. Mä en tiedä, kuka sen päätöksen on tehnyt, että tämän pitää olla näin pitkä, että niin kuin, eikö sitä voinut mitenkään leikata? Vai onko tätä peräti leikattu jo? Että se on ollut alun perin tietysti joku helvetin Midsommarin pituinen, eli Midsommarhan oli, mitä se oli. Niin, se Midsommar, mulla on tasan tarkkaan sama ongelma Midsommarin kanssa, joka kestää 2,5 tuntia. Ja se oli tylsä, se oli helvetin tylsä mun mielestä. Niin kuin, sori vaan, jos nyt jo loukkaa jonkun niin kuin suosikkifilmejä, mutta niin kuin, tää on mun mielipide ja mä en pysty kenenkään muun mielipiteitä näistä videoissa kertoa ja niin poispäin, mutta niin kuin,
siinäkin oli vähän niin kuin, siis tosi paljon semmoista niin kuin soutamista ja huopaamista ja pitkiä tylsiä kohtauksia, että niin kuin, mä en tiedä mikä se on, niin kuin nykyään musta tuntuu, että tehdään tarkoituksella pitkiä filmiä, varmaan sen takia, että okei, lippujen hinnat on niin pitkiä ja sitten nykyään on trendi tehdä pitkiä, aina pitää olla spektaakkelielokuva, jos joku supersankarileffa kestää keskimäärin varmaan 2 tuntia vartti, niin kaikkien filmien niin kuin ilmeisesti nykyään pitää edes yrittää sinne suuntaan. Eli nyt ei enää, on kokonaan poistunut tämmöinen tapa, että niin kuin mikä aikaisemmin niin kuin, tiedätkö, valitettiin, että ohjaajat valitti, että joo, tuotantoporras taas pakotti mut leikkaan tätä. Mutta hei, siinä oli pointti. Ne halusi tehdä niin kuin, kompaktin tuotteen, semmoisen, mikä viihdyttää. Ja valitettavasti tässä oli ainekset tosi hyvää, mutta niin kuin, koska sitä pitkitettiin, niin mulle tämä ei toiminut. Sitä ei tuota mitään nautintoa sanoa mulle se, koska tässä oli niin kuin sanottu hyvät ainekset ja siis ei kauhean usein näe tämmöisiä niin kuin leffoja, niin kuin tämmöisiä leffoja, jossa on niin kuin kauhuleffo, nykyaikainen kauhuleffa, jossa on tämmöinen kohtalaisen uniikki idea ja tekninen toteutustapa on tällainen kohtalaisen riskejä ottava ja näin poispäin. Nimekkäät näyttelijät, mikä tekee upeita roolisuorituksia, niin tässä olisi ollut ainekset. Tässä olisi ollut ainekset, kunhan olisi vaan keksinyt tähän jotain enemmän punchia siihen loppuun, jotta se olisi oikeutettu tämä pituus. Mutta koska näin ei ollut, niin olisi sitten kompressoinut sitä paljon. Että tässä oli minun mielipide tästä elokuvasta The Lighthouse, mutta toivottavasti menette sen kuitenkin katsomaan, koska tämmöisiä harvoin kyllä enää nykyään tehdään ja muodostatte sitten oman mielipiteen ja kertokaa se mulle vaikka tuolla kommenttikentässä, sanokaa, että haiste se paska, sä olit väärässä, saakeli. No, mä annan tälle 2,5 tähteä tälle leffalle, että hyvä yritys, tosi hyvä yritys, että niin kun olisin halunnut tykätä enemmän, mutta valitettavasti tämä pituus ei nyt miellyttänyt mua, niin mennään sillä sitten. Cinemadrome on seuraavan kerran 2020 ystävän päivänä, tai ei ihan, se on 15.2, että silloin nähdään taas uusia hyviä leffoja. Mutta tosiaan mä teen vielä näistä muistakin Cinemadromen leffoista arvostelut tässä, että niin tulkaapa huomenna myös tänne kanavalle sitten ja laittakaa kanava tilaukseen. Oh yeah, kiitos. Yeah.